Iltavillit. Kaikki pääsis kohta nukkumaan. Kipsi, mihin sä menit? Vetu! Tule! Tule, mihin sä menit? Hieno vauva, tule. Tää. Kana saa kyytiä. Ottako te petoja? Ottakaa. Kipsi ainakin on ihan petoeläin. Ei ole annakaan sitä kanaa sille. Pois vaan. Väh. Joko mä alta nukkumaan kohta minne joko. Me vähän rauhoitut. Mitä? Joko. Joko alettais mennä. Viskinkin pieni häntä heiluu siinä. Niin sitten. Voi että. Kyllä. Kipsi sai kanaa. Se on maailman hienoin kana. Niin. No viski. Rötkäle. Älä putsi. No niin. Tästä rikkoo sen lelulaatikon. Meinaatko? Meinaat sä rikkoo sen? Mitä Viski sanoo siihen? Meinaatko muka särkää sen? Elä. Koskään vinkulelu ei vingu kyllä niin tippaakaan. No niin, viimeiset tapparavistukset kanalle. Kohta päästä nukkumaan. Senkin pyllykät. Niin. Kuka on hieno poika, onko Viski? Viski. Kato tän. Täältä mä puhun sulle. No niin, voi vahota teidän kanssa. No niin. Vähän vauhti hiipunut, on pikkasen jo hiipunut, niin. Hyvä.